Morjes! Tervetuloa seuraamaan Follow Farmer nelostuotantokautta tänne Artjärvelle Agrisimolan tilalle. Me lähdetään kattelemaan mitä täällä touhutaan. Moro! No niin, mä oon Tuomas Simola ja ollaan täällä Agrisimolan tilalla Artjärvellä. Mä oon Jon Juurdas ja mä toimin tässä tilanhoitajana. Päätuotantosuunta on maidon tuotanto ja peltoviljely on noin 600 hehtaarin alalla, joka jakaantuu noin puolet on nurmikasveja ja noin puolet puitavia. Tilalla tuotetaan maitoa 2 yksikössä. Lypsäviä lehmiä on tällä hetkellä reilu 300. Peltopuolella meidän viljelyfilosofia on sellainen, että yritetään vaan ihan normaali panostuksia yrittää saada niin isoja satoja kuin mahdollista. Ja kyllä tässä mennään niin kuin taloudellisuus edellä, että ei me nyt turhia roiskita peltoihin. Että sen mukaan miten kasvit kasvaa ja miten sää on, niin sen mukaan mennään. Joo, nämä viime kasvukaudethan on ollut aika haastavia täälläkin. Täällä on savimaita suurimmaksi osaksi, niin tuo kuivuus on verottanut aika paljon satoja täällä. Haasteet on riittänyt, mutta suht hyvin ollaan onnistuttu omasta mielestä ainakin. Kyllähän nämä viime vuoden suht hyvät onnistumiset varmaan johtuu pääosin siitä, että ollaan huolellisesti tehty ja oikealla ajalla oltu liikenteessä. Niin, se on ehkä se meillä se tavoite, että me saadaan näistä raameista irti se, mikä on niin kuin saatavissa. Että ei meidän tarvitse välttämättä kasvaa. Kasvullakin on aina rajansa ja sitten mennään hyppyinä taas eteenpäin, mutta tässä kohtaa meidän ehkä pinta-ala on aika ok tähän tuotantoon. Me pystytään hyvin ruokkimaan meidän eläimet ja olla omavaraisia rehuissa. Ja nyt haetaan ehkä sitä tehokkuuden ja taloudellisuuden keskitietä, millä jatketaan sitten. Ja totta kai maatilahan pitääkin kehittyä aina. Sitä ei voi niin kuin pysäyttää. Aina pitäisi mennä vähän niin kuin katse horisontissa eteenpäin. Joo, nyt me ollaan tässä Maitofarmarit Oyn navetassa. Tää on yhteisnavetta, missä me ollaan mukana. Tuotetaan tässä maitoa 4 robotin voimin, eli täällä on nyt noin 250 lehmää tällä hetkellä lypsyssä. Kuvasta näkyy, niin ollaan ruokintapöydällä, meillä on aperruokinta täällä. Ja siis maatilan puolella on myös vanhempi navetta, jossa on myös robottilypsyä ja siitä sitten jatkumona tehtiin tämä yhteisnavetta. Ja Maitofarmarit perustettiin 2016 ihan varta vasten tätä maidon tuotantoyksikköä varten. Ja siinä 2 tilan navettainvestointi yhdistettiin sitten yhteen maidon tuotantoyksikköön. Ja toiselle tilalle jäi hiehokasvatus ja navetta rakennettiin tänne meidän tilan yhteyteen. Ja näin päästiin sitten yksi harppaus eteenpäin investoinneissa. Ja nyt ollaan 8 vuotta toimittu tällä mallilla. Tässä meillä on tätä itse tuotettua nurmirehua ja ollaan ihan täysin omavaraisia sen suhteen, että kaikki vilja ja nurmi tuotetaan omilla pelloilla ja tiedetään mitä se on, että laatu on hyvää. Se on tärkeää tässä. No joo, tässä oli nyt tällainen nopea navettakierros ja tutustuminen maidon tuotantoon täällä Maitofarmareilla. Ja nyt tehdäänkin niin, että Joni ottaa sitten tuon peltopuolen käsittelyyn, että lähdette katsoa vähän miltä ne syysvehnät näyttää ja hinailemaan tasausäästä sinne pellolle. Joo, eiköhän me tästä lähetä pellolle päin, niin nähdään mitä siellä tehdään. Eli nyt ollaan tässä meidän yhdellä syysvehnälohkolla ja tässä on sellainen tarina, että tämä oli viime vuonna ja syysviljalla vehnällä. Ja se viime kesän kuivuus vähän verotti sitä, että vähän epäonnistui. Sitten kylvettiin tämä uudestaan syksyllä vähän pienemmällä siemenmäärällä tietenkin, kun tässä oli niin paljon jääntiviljaa, mutta syksyllä tämä näytti sellaiselta nurmikolta, että
epäilin kyllä itse vähän että onnistuuko se talven yli, mutta nyt kun ollaan täällä, niin kyllähän tää ihan hyvältä omasta mielestä ainakin nyt näyttää. Mut nyt tässä on tällä hetkellä on 40 kiloa typpeä ajettu. Syksyllähän tähän tuli liete. Ja sitten tulee vielä, me varmaan aika lähelle sit maksimiin yritetään tällä lohkolla ainakin saada tää lannoitus. Tässä nyt näyttäisi olevan potentiaalia aika hyvää satoa, niin silloin kyllä ruokitaan sitäkin. Sitten alkaa toi kasvinsuojelukin pikkuhiljaa alkaa olla ajankohtaista. Aika vähän täällä on kyllä rikkoja. Tää on niin tuuheeta tää. Aika vähänhän me ajetaan yleensä aineet näille meidän pelloille. Se yhden ruiskutuksen taktiikalla vedetään melkein. Yhden ruiskutuksen taktiikka, kun me käytetään urakoitsijaa tässä ja kun ei ole sit omaa ruiskua ollenkaan, niin se on ollut ihan hyvä ratkaisu tässä. Se jää vähän myöhemmälle yleensä, mutta se on ollut ihan hyvä, niin kaikki rikat on kerennyt hyvin tulla ylös. Kyllä tähän varmaan joutuu vähän jarrua ja tollaista ajaa, kun tää on näin. Ettei olisi ihan liimalakoa sitten, jos tää lähtee hyvin onnistuu. Seilonihan tää on, että kyllä tää varmaan vielä tästä lähtee pensomaan vielä lisää. Ei ole vielä oikein ollut näin kylmää, niin hyvä kasvustosjuuret ovat. Kiva tosiaan, kun lähdit tähän Follow Farmer-kaudelle nyt mukaan ja ollaan täällä syysvehnälohkolla ja tämähän näyttää aivan luistavalta tässä vaiheessa. Tää on yllättänyt positiivisesti tää lohko. Vaikka pelotti syksyllä vähän tää tiheys, mutta kyllä se nyt näyttäisi selviävän siitä, että hyvältä näyttää. Joo. Ja tässä oli ollut edellisenä vuonna myös syysvehnä. Kyllä, tässä on ollut joo. Voi olla pientä tautiriskiä olemassa kyllä tässä. Tosi tiheältähän tämä näyttää ja että. Joo. Tää vähän on jotain havaittavissa jo. Joo, kyllä täältä tautioireita jo löytyy, että pistelaikun oireita ja varmaan syysvehnä harmaa laikkoa voi kans tulla. Kyllä. Että tässä kannattaa sitten se huomioida kyllä tautitorjuntaa suunnitellessa. Että tosiaan tässähän voi olla nyt kun on hyvä satopotentiaali, niin voi olla tarve sit useammallekin tautitorjunnalle, kun tässä tautipainetta kyllä. on. Että sitten sen ensimmäisen tautitorjunnan voi esimerkiksi, jos te teette niinku rikkatorjuntaa, niin voi sitten jo sinne yhteyteen yhdistää protiokonazoliin sisältävän valmisteen, että saa sitten heti alkuvaiheessa tehoa näihin tauteihin. Ja sitten siellä tähkävaiheessa niin sitten se Priaxor Powerpack niin Kyllä. siinä kohti käyttöön. Niin sitten kuulostaa ihan pysyy taudit hallinnassa. Hyvältä suunnitelmalta toi, että kai näyttää näin hyvältä. Joo, ei hukata mahdollisuutta nyt saada huippusato. Kannattaa hyödyntää ihan kaikin keinoin nyt. Jos katsoo vähän työn jälkeen. Joo, kyllähän tää aika kuivalta alkaa näyttää. Olisi jo vähän vettä melkein alkaa tulee. On tää vielä kosteutta. Tää on hyvän näköistä on talven jäljet tää maa. Varmaan ihan vähän sais lämmetä vielä. Ja kun tästä tasaillaan muutama 100 hehtaaria, niin sen jälkeen varmaan voi alkaa kylvökonetta laittaa perään. Joo, tasauksen jälkeen sitten kertaa äkeellä, että saadaan vielä
kylvepohja sinne. Ja vähän, jos on jotain rikkoa, niin saa hanhen jalka repii niitäkin hyvin ylös. Niin todella hyvältä näyttää. Ja kuivaut, vaikka ollaan vasta huhtikuun puolesvälistä. Ennätysaikaisessa ollaan taas. Kiitos, että katsoit tämän jakson ja muista pistää somet ja kaikki muut Follow Farmer seurantaa, niin kyllä mä lähdettäisiin jatkaa tätä tasausta, niin päästään sitten kuvailemaan kylvöjaksoja. Nähdään seuraavassa jaksossa. Terve!